Maahanmuuttovirasto ei anna teille turvapaikkaa eikä oleskelulupaa. Maahanmuuttovirasto käännyttää teidät kotimaahanne Irakiin. Maahanmuuttovirasto määrää teille 30 päivää aikaa vapaaehtoiselle maasta poistumiselle. Maahanmuuttovirasto hyväksyy tosiseikkana, että serkkunne ja 2 setäänne on tapettu Mosulissa ja että olette paennut vuonna 2011 Mosulista Dal-Kifiin ja lähditte vuonna 2014 Dal-Kifistä Duhokiin, kun ISIS hyökkäsi Mosuliin. Kerroitte, että Duhokissa ollessanne vuonna 2014 vanhempienne kotiin tunkeuduttiin ja 3 veljänne pidätettiin Mosulissa ja valloittajat käyttivät veljenne puhelinta soittaakseen teille ja uhatakseen teitä. Teille sanottiin silloin, että minne tahansa menettekin, teidät saadaan kiinni. Noin 3-5 kuukautta Mosulin valtauksen jälkeen myös bensa-asema, jolla työskentelitte, poltettiin Mosulissa. Maahanmuuttovirasto hyväksyy tosiseikkana kertomuksenne teihin kohdistuneista uhkauksista, jotka tehtiin puhelimen välityksellä vuosina 2011-2014, sekä uhkauksen, joka soitettiin veljenne puhelimen välityksellä vuonna 2014, sekä sen, että vanhempienne talo on vallattu, 3 veljänne on pidätetty ja että bensa-asema, jolla työskentelitte, on poltettu. Maahanmuuttovirasto ei kuitenkaan ole voinut varmistua siitä, että bensa-aseman polttaminen liittyisi henkilökohtaisesti teihin. Maahanmuuttovirasto kuitenkin hyväksyy tosiseikaksi sen, että jos palaisitte kotikaupunkiinne Mosuliin, teihin kohdistuisi uhka ISISin taholta, koska olette paenneet ISISiä, jota voidaan pitää ISISin vastaisen poliittisen mielipiteen ilmaisuna. Maahanmuuttovirasto on arvioinut mahdollisuuttanne siirtyä sisäisesti Irakissa toiselle alueelle. Kertomanne mukaan ette voisi muuttaa maan sisällä millekään muulle alueelle ja elää siellä ilman ongelmia. Maahanmuuttovirasto on edellä hyväksynyt tosiseikkana sen, että olisitte kotikaupunkiinne Mosuliin palatessanne vaarassa joutua vakavien oikeudenloukkausten kohteeksi. Pelkonne on objektiivisesti perusteltua. Kaikki laissa säädetyt edellytykset turvapaikan myöntämiselle täyttyvät kohdallanne. Maahanmuuttovirasto on edellä katsonut, että teillä on mahdollisuus turvallisesti ja laillisesti siirtyä asumaan Bagdadiin, ettekä ole siellä vaarassa joutua vainon tai vakavan haitan kohteeksi. Näin ollen turvapaikka jätetään myöntämättä.